Hei! Seuraavana sointukierto G-duuri, D-duuri, A-duuri, D-duuri. Tässä sointukierrossa ajatellaan sormet jaettavan kahteen ryhmään, nimetön ja keskisormi, ja toisena ryhmänä niitä ympäröivät sormet peukalo, etusormi ja pikkusormi. Kiinnitetään huomiota kahteen asiaan. Kumman ryhmän on vuoro liikkua ja kumman pysyä paikallaan tukisormina? Ja kaksi, liikutetaanko sormia pidempiä kieliä kohti eli alaspäin vaiko ylöspäin? Asetetaan vasen pikkusormi pisimmälle kielelle ja siitä lähtien sormet G-duurisointuotteen mukaisesti. Pidä sormet pyöreinä. Nimettömän ja keskisormen varassa liikutetaan muut sormet yhtä lyhyemmille kielille. D-duuri. Nyt päinvastoin, eli nimetön ja keskisormi liikkuvat muut paikallaan. A-duuri. Ja palataan D-duurille. Nyt nimettömän ja keskisormen varassa liikutaan G-duurisoinnulle. Palataan D-duurille. A-duurille. Palataan D-duurille. Ja näin muodostuu mukava rullaus. Vuoron perään G-duurille ja takaisin ja A-duurille ja takaisin D-lle.